4, 3, 2, 1. Merkkasin ton diamondi. Tää kertaa tää toi melee hahmo henki. Joo. Rangeli oli vähän. Tapetaan tuo oikee backi, sit kaikki ottaa tota noin niin manat täyteen sen jälkeen. Tulee niin puki. Tän kuukauden niidit jo. 5, 4, 3, 2, 1. Mikä se simmone on? Vittu mun nöytä kastuu. Oota, mun pitää pyyhkiä. Kuka siellä on kärkimerkinä? Vittu, et on paha suustaa. Kenen muija tää on? Teeniöri. Kumpi on opettanut kumma? Ai vittu. Vittu, just hörppäsin. Pyyhki. Vittu vähän syöllä olet. Vittu risu ukko muijana. Eikö se ole normaalia, että feminiinisempi nainen ottaa se maskuliinisemman miehen? Mä en tiedä, että toisin. Sieltä se pelaa. Sieltä tuli sormus. Oile! Mikä näin sormus vai?